on nähnyt jonkun näistä inkkeistä mä nyt kyllä ennenkin. Hmm. Siinä on mun siniset semmoset sulat. Tuli punaiset tuolla äskeisellä. Nyt se yrittää himmata näitä. Yes! Ihmiseli on voimaa! ei, tää on hyvä tota, työnjako, että tohtori ottaa luodit ja mä hoidan hommat. Joo, tässä ei voi nimeä vaihtaa, ellei maksa. Oi hei, mä missasin jonkun vitsi. Mille te nauroitte? Pikkasin tätä profiilia, sitten on tää kynäkuva. Niin kun painat sitä kynää, oi. Se alkaa kysyä maksutietoja. Joo. Mä huomasin ton kans. Mietin, että pitäisikö mun laittaa meidän kaasuryhmään silleen, että joo, valitkaa sit kerralla hyvä nikki. Okei, se on vähän kurien luona toi sheriffi. Joo, se... Se mä myrkytän tällä hetkellä. Tää kattelee toi toinen sheriffi mua silleen. On hirveen vainoharhainen nyt, että tietääks se mun musta vai... Joku se seurais mua. Joo, sä oot niin epäilyttävää. Leiki NPC:tä. Tee hommia. Joo. Okei. Okay. Tampering with the postboard. Se tähtää jotain aseella. Innocent! Shut an innocent. Sehän tuli vielä toinen serifi. Nyt pitää näyttää mahdollisimman normaali. Mä oon ihan tässä tämän edessä tämän, missä se on. Mun täytyy näyttää tosi normaalilta nyt. Oi ei. Kenet se löysi? Eikö mitä tapahtui? Innocent. Mennään tuonne vedestöön. Noniin, mites meni omasta mielestä? No, nyt voidaan vaihtaa ja katsotaan. Muutama syytä tuli ammuttua, mutta... Ne oli, kyllä ne varmasti oli rikollisia muutenkin jossain määrin. Te seurailitte meitä aika monta kertaa. Joku seurassa katteli mua aika pitkään. Joo, oli paljon niin kuin kuullut, että nyt ne seuraa mua. Nyt pitää toimia niin kuin NPC. Ne on ihan vieressä. Joo, on mulla. Kattokaas. Villiläinen svatti. Joo. Vähäks siisti. Sä seuraat poliisia. Se toimii myöskin. Kyllä pitää olla, ei saa vältellä silleen poliisia, kun se, muuten se alkaa olla epäilyttävän näköistä. Joo, pitää olla mahdollisimman semmonen NPC-mäinen. Joo. Mä pysähdyn aina tekemään töitä ja muuta tällaista. Grieving your partner's death. Niitä on rukoilemista ilmeisesti, koska... Joo. Siellä jossain sen, sillä on hauta, niin... Kenet tähtää jotain tyyppiä? Nyt lähtee se vielä. Shalan innosä. Montako syytäntä pitää niinku ampua, että aika häviää? Aika monta. Kaikki. Kaikki kolme. Okei, nyt se tähtäilee. No niin. Okei. Kuolitko? En kuollut. Se oli innocent. Innocent. Mennään se juttelemaan. No, se oli hyvä laukaus, mutta... Painakaa replaytä muuten. Oi paska. Se oli sellainen. Mä saatoin olla syyllinen kahteen noista. Sini ampui eikä syyttämään, sit se tulee mieltä, hei,
pastori näyttää epäiltä, että ampukaa tässä me ammuttiin. Joo. Melkein yhteislaakaus. Oi, oi. Joo, toi oli aika nätti. Mä katsoin, että nyt onko toi joku henksi, kun sillä on sun vaatio. Hei, vahtikaa muuten kaivoa ja näitä näin tässä heti alussa sivukujia, että... Tehdäänkö tämmönen jako, niin kuin, että joku on tuolla train stationilla, joku on tässä kirkolla, ja joo, se vaan menee, ja se menee eteen, sä lähti karkuun, vaan mä en tiedä, sä lähti karkuun. Mä voin jatkaa varjostamista, kyllä. Joo. Mä ammun sen, jolla oli toi ammusvyö ja punaiset liivit. Innocent, oi! Hei! 5, 4, 3, ammu vaan se joku... Ei, se meni karkuun! Eikö mitä? Meneekö yli? Tää on vähän outo tää siis. Joo. Miks? Eiks... Okei, mä en tiedä. Okei, eli muita nyt telottaa sitä. mä en tiedä, okay, mikä se no. aika on. Selvä. Ne kato generoi lisää aikaa noilla niitten rikoksilla. Flirting with the girl on tuossa... Vihreä... Junassa. Mitä sanot? Vihreä mekko? Koko mekko? Joo. Ei! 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 Se oli pankissa, voi perkele. Ai se oli toi. Oh no. Ei. Voi hittotaan kyllä vaikka. Ai ne oli ton näköisiä. Punapaitinen, okay. sitä mä kattelin. Mikä toi intiaani? Niin, äsken se vähän vaan harmittaa se, että me melkein saatiin kaikki tehtävät tehtyä. Ihan... Niinpä. Enää puuttu muutama. Miten jos vaan seurataan näitä randomeita silleen tota... Se on sillä, joka kävi ammunition liikkeessä, oli ainakin vihreä paita ja karva eläin päällä. Etsitä kuultettu vihreä paita ja karva. Niin tommonen tosi härön näköinen. Joo, siis eläinkuollu. Se voi olla joku muukin, mutta se on nyt, jos sä katot sitä, niin... Joo, mä katon sitä, mä seuraan. Mä oon täällä hevosen luona ollut. Okei, mulla on epäilys. Mä tiedän. 15 sekuntia. Mä ammun ton. Okei. Meillä on varaa ampua. Useampi ihminen. Oo, osuko oikeeseen? Mistä arvasit? Joo, toi on aika vaikea, kun tässä on niinku loppuu aika tosi nopeasti, niin sit joutuu melkein ilmien edessä tekee kaikkea. Kyllä. Voi ei. Oh, no. Mistä tiesitte? intiaani. Tää on tota... Racial profiling. Niin, ei tiedetty, joltiin vaan rasisteja. Racial profiling. Niin siinä ikässä rasistinen profilointi ja sitten... Mä sanoin, että jompikun minusta intiaanista. Mä lähdin sitä pokohon tästä seuraamaan. Minä siis mä lähdin seuraamaan sitten sitä, tota, kuka sä olit. No niin. Lupausvaihde päällä. Ne ei koskaan löydä meitä. Alright, boys. Mä kuulin jostain tollaista äänen. Kattokaa, että meillä on sombrero-tyyppi tuolla sellissä muuten. Ammutaan se. Joo, okei, ammu säävrypään se. Voikaan tuolta sellistä aloittaa. Ethän sä ketään epäile. Mulla on tässä... Ketä sä epäile? Take the shot. Nyt. Ei, ammutaan. Seurata. Ei, kun mä seuraan. Mitäpä se on hiljaisia noin meidän outlawit? Joo, ne on. Resting. Missä täällä voi levätä? Onko se hotellissa vai? Onko se vaan se tupakkapaikka? Okei, mulla on vahva epäilys siitä tyypistä, joka... Tota... Jää. Okei. Okay. Oh no. Se on todennäköisesti intiaani, joka Pocahontas, joka oli siellä partnerin kuolemaa. Okei. Okay. Mä ammun nyt tän, ketä mä oon epäillyt pitkään. Älä nyt kuule. Wish me luck.
Okei. Okay. Ensin. Kuitien kanssa. Tsemppiä. Ja hylkä sitten. Tämä... Tämä! Kato, se näki! Oo! Oh! Kato, nyt se ei tiedä, mitä se tekee. Se kävelee tollaan niinku... vakuuttavasti mua kohti. Tää kuolet nyt. Oh no! Ai se oli se toinen parta tyyppi jätte. Voi perse. Mä menen ottaan uuden kampauksen. Joo. Jaas. Mulla on vahva tunnistautuminen henkilöstä, joka jutteli Prisonerin kanssa. Gulp. Nyt on hauska. Nyt on hauska. Koska joku lukee viesti? Menossa. Jee! Onks tää nyt ensimmäinen tapettu outlaw? On. Okei, okay, enää yksi. Mut annoin sulle mahdollisuuden jättää hyvästit sun kaverille. Joo, kiitos. Tää oli ihan hyvin hattu päällä. Se on mun epäyksä päältä. Punainen sombrero vai? Semmonen, se taisi olla semmonen violetti. Onks vihjettä tullut jossain? Ei. Sitten puolentoista minuuttia tullut? Ei. Miten se meinaa sitten? Mä veikkaan, että se voisi olla toi Pocahontas. Se vois olla se. Niinku siis sä jäljit... Okei, nyt täällä on tehty jotain. Se on juna-asemalla. Nyt on tullut... Voi kattoon. Katsokaa noin vihjeet. Bribing the barman. 242, eli 13 sekuntia sitten tossa... Planting a bomb. Se on... Elikkä baarin takana sinne hevosen suuntaan. Joo, sit no, se ei oo kai. Se on liikkunut tosi nopeesti. Grieving your partner, unfinished quest. Aha. Se vois olla se Pocahontas. Se vois olla jo. Se grieving barman. Joo. Pitäskö mun uhrautua ja ampua? Uhraudu vaan. Onko sulla silmiä, missä se on? Nyt tuli kaksi viestiä. Se on täällä. Tulee mua vastaan. No, mulla on taas se epäiltynyt näkyvissä. Mä voisin... Onks täällä monta Pocahontasta? Nyt jos tulee resting, niin mulla on epäilty. Kuka on swat? Onko se Rami? Minä. Juu. Joo, se meni tänne suuntaan, mihin mä nyt kävelen. Okei, okay, seuraassa siis tämä... Barbershopissa oli 36-30 sekuntia sitten. Okay. Nyt se oli Undertakerilla. Se menee niin... 10 sekkaa sitten. Nyt me on mun epäilty menossa kirkolle. Se on tommonen iso sombrero sininen. No sininen se on todennäköisesti. Nyt se Stealing Goods 420. Tai 4.30 about stealing goods veikkaisin. Jos se on tulee, niin se on sit se. Passengers luggage. Okei. Okay. Stealing goods. Stealing goods, se on stealing goods. Se on sit pakko okay. Olla tää mun epäiltä. Joo. Pitäis kenhän koittaa. Oota, mennään kaikki tää... se on tää... Nyt on... Niin, missä se on? Täällä. Stealing mulla. Medicine! Se varasti, se on ihan varmasti. Se nyt se syöttää. Eli seuratkaa mua. tässä. Hevosen luona. Tää joo. Sininen. Violetti. Sininen. Ota.
Me yritetään tommonen SWAT-tiimi. Niin, teloto squad. Niin, siis, niin, mutta tässä mä sain kinejä, tai jonkun tommosen skinin. Niin, no. Profiilissa sit todennäköisesti. Okei. No niin, mikä meidän taktiikka on? Ammutaan kaikki, mikä liikkuu. Mä menen rukoilemaan aika hyvää metsästysonneen. Ainakin hämätään, että kuka on meidän tiimissä, kuka ei. Tossa. Jaha, ne on ollut salunassa. Riiping. Riiping the barman. Tää on kiva tää kirkkomusiikki. Jaa, mulle ei oo kirkkomusiikki. Eiku hetkinen, niin siellä kirkossa on joku oma musiikki. Jep. Jaha, kaivovedellä ja flirittailu puoli minuuttia sitten. Elikkä ne on ollut eli kahdessa eroissa eri paikassa ollut siis. Hmm. Ne on toisella puolella niinku eri puolella mappia. Taas se flirittailee. Pystytköhän tässä ampuu toiseen seriin? Kokeillaan. Ei pysty. There can be only one sheriff in this town. Mä menen tonne juna-asemalle. Okei. Okay. Saisko tähän semmosen... täältä ylhäältä. Saisko tähän semmosen niinku korruptoitunut poliisi modin, että poliisikin voi olla rikollinen? Tässä voi antaa lisää ammuksia näille poliiseille. Et saa tapettua kunnolla siviileitä, syyttömiä siviileitä. Eli amerikkalainen poliisi. Kuulostaa hauskalta. Ja lukee näitä vihjeitä, hei. Käypä tsekkaan se siitä. Jahas. Tullut taas vihje. Tossa, pari kuppia. Mulla oli äsken epäilys, mutta ei ollut se. Kurosima kuusi kaltona mulla skireiti muzo. Nyt tulee... Kymmenen sekkaa sitten ladossa ollut. Kylläpä nyt pyörii siellä. Nyt pitää mennä katsomaan tonne ladolle, että sen verran on liikennettä ollut siellä. Kuka on lähdössä sieltä? Jahas, nyt on kanadalainen metsänmies. Käyttäytyy sussista. Mihin se inkkari on menossa? Mitä inkkari meinaa tehdä? Onpas hiljasta. Rikollista aina hiljaisia tässä. Kiva tehdä rikoksia tälle. Poliisit vaan juttelee sen kesken. Mm. Niin vähän niin kuin teillä olisi poliisiradio. Mennäänkö hakemaan vettuunit sitä? Niin, vois kyllä hakea.
tampering with the post board. Ja, sillä tota jotenkin... ei saa päättää, mitä se postboardin kanssa pitäisi tehdä. Partners dead. Hautuu maalla käyty. 3 minuuttia sitten ollut Undertakerilla. Nyt hei, meidän pitäisi saada kyllä jotain jyvää näistä. Se tohtori yhtään, onko siellä mitään hyötyä siellä ylhäällä seistä? No veipä kyllä hirveesti. Riippuu, kuinka hyvä muistio. Näkee aina, että missä kaikki kukakin on aina ollut. Mulla on epäilys. Feeling good. Mulla on epäilys. Trading post. Ketä sä epäilet? Tätä joka on rukoilemassa nyt. Aha. Noniin, pistetään se. Epäilyttävää. Se kanukki tuli siihen mun viereen. Täytyy mua ampua toi kanukki. Okei, okei. Okei, mä ammun. Oi! Kuka varasti lagitsia täällä? Se vaikutti hitusen siltä, että sä rukoilit henkisen edestäsi. Mitä pelottiin siinä? Ei, mä annoin sen finishata se ensin. Joo. No niin. Sielu menee taivaaseen. Sielu taivaaseen vilahtaa. God forgives, I don't. No niin, nyt täällä on joku vielä jossain. Epäilen sinua. Oho, onko sinni nyt paistunut, muuttunut paremmin? En tiedä. Tämmönen... miten niin muuttunut paremmin? Ei kun tää siis... ollaan aina yhtä hyvää. Tampering with the postboard. Okei, ei ollut tässä. Ei oo täällä mun mielestä. Missä yeah. Postboardeissa on? Niitä on... ainakin siinä... se on tota siinä... onko se ton trading post ja ammunitionin välissä? Ketä sä, ketä sä epäilet? Onks täällä enemmän niitä posteja? Semmonen tota... semmonen harmaa takkinen tyyppi. Oh no, two missions. Mikähän noista? Se on nyt... joo, se on tuolla tota... ollut tässä... ammunition ja täällä... on vaikka salunan päällä. Okei, okei. Eli... sitkö vaan aletaan ampua? Se on pakko ottaa joku. Niin. Ehkä. Mikähän tehtävä sillä olisi? Joo. Se pitää kävellä pitkä matka, olisi. Okei, okei. On tehnyt jotain tämmösiä sivutehtäviä, kun hint leveli on, niin nytkö se teki yhden vai? Ne. Joo. No. Oo. Mistä täällä on planting a bomb? Täällä. Mä kokeilen. Joo. Mä en mäkin kokeilen yhtäkin, mä olen epäilys. Te va
vaan sattumaa. Jahuu. No, nice. Legitti outlaw voi. Nyt jos tulee stealing ammunition, niin mulla on vahva epäily. Minkä noi viestit sit tulee? Näet on täällä... Se voi väärää, se voi randomisoida sitä. Kattoko joku viesti? Mä katson. Grieving is partner's death, 14 sekkaa sitten. Okay. Intiaani tuli ulos sieltä. Tampering the postboard. Racial profiling. Damn it. Mä oon epäillyn vieressä. Todennäköisesti tää on epäilty, mutta mä haluan vielä varmistaa. Tuleeko nyt Poisoning Wellwater? Ja mä oon tässä keskellä katsotaan. Jos tulee Poisoning Wellwater, niin... Mikä tilanne, ei tuu mitään. Niin mun mielestä se enemmän poistuu sieltä kirkosta tonne. Oi. Joo, toi olisi kyllä hyvä, että sais tietää, miten noit erikoiskykyjä käytetään. No jep. Lyö. Nice. Jäskettä. Meillä seriffeillä vähän sitten haastavampi. Tää veti nyt. Tää veti. Mulla meni niinku inverted. Miksi ihmeessä? No niin. Hetkinen. Katsotaan noin vihjeet. Joo. Unfinished. Se on siellä Brainstationilla nyt tämperöi. Joo, joku varmaan, koska... Passenger luggage.
Nyt on Barbershopissa. Barbershop, toi, se on varmaan tehnyt monta siinä, koska nyt oli peräkkäin. Saattaa olla joko tämä tässä näin, ja tämä osoita. Tai sitten yksi toinen nainen. Joo. Jonka mä näin tän. Tää itseasiassa, mulla on itseasiassa tämä tyyppi tässä. Tämä nyt osoitan. Myös okay. Epäiltyy. Saattaa olla myös tämä heppu tässä. Tää inkkari. Hello. Well, hello there, cowboy. Well, hello there, cowboy. Hiljasta. Dealing medicine. Kaksi tsekkaa sitten. On hiljasta jälleen nuo. Zoomis! Mitä? Aika vaikeeta. Aika nopeesti. Koska meidän koettaa ampua niitä, ketä me epäätiin sitten. Joo. Planting a bomb. Yes! Oi, oi ei! Yes! Tohtori! Ei! Hyvä. Jahas, jahas. Mun ruumista vihreää. Well, hello, cowboy! Pois. Tässä ihan, no tässä lähellä. Katsotaan, tota noin, niin, onko se täällä vai miksi se tonne... Hetkinen. Mitä mun koittaa? Mitä mun koittaa? Onks sillä enää yksi tehtävä, eli... Ei, kun, mä en varmaan tuon nähnyt. Jonkun näistä inkkarista mä oon kyllä ennenkin. Hmm. Siinä on mun mielestä siniset semmoset sulat. Tuolli punaiset tuolla äskeisellä. Nyt se yrittää himmata näitä. Ei. Yes! Kiivipeli on voimaa! Ei. Tää on hyvä työnjako, että tohtori ottaa luodit ja mä hoidan hommat. Joo, mäkin siis hoidin kyllä aika haipakkaa. Sit mä niin kun kävin myös niitä valkoisia tehtäviä. Joo, sama. Oliko sulla tohtori joku niskuiset tai joku semmonen?
Joo, siis sä seurasit mua. Mä olin se vihreä ponsotyyppi. Ja sit sä sanoit, että mä oon ihan tän kannoilla. Tää on mun epäänty. Sit mä menin kirkkoon rukoilemaan ja vaihdoin itteni Pocahontasiksi. Joo, kun mä katoin, että sä menit sinne kirkkoon. Ja sit sieltä tuli joku tyyppi. Mä katoin, että hetkinen, Ripley. Että nyt sieltä ei tullut ollenkaan samannäköisiä tyyppejä ulos. Että mä mietin, että mä hiffasin, että sulla on pakko olla joku disku, että sä vaihdoit asua tai jotain. Ainakaan Ripley. Joo.